Kai me nyt teille vielä yksi enkore vedetään. Ettei tarvii itkeen lähteä. Ei semmoista jaksa. Osa meidän taidot. Kaikille jää mahdollisimman paha mieli. Joo, tää seuraava biisi on CMX. Mutta tää on niinku CMX:n uutta tuotantoa. Tässä on mun mielestä älyttömän kaunis se musiikkivideo. Tää on Linnunrata. Mun mielestä tää biisi hienosti kuvaa vanhaksi kasvamista ja toisaalta sitä vapauden kaipuuta. Mistä se vapaus löytyy? Mun mielestä se ratkaisu löytyy tästä biisistä. V6CK. Joka kevät tuntuu siltä, että vuodet pimenee. Puissa hohkaa himmeen niin hiukan aina. Joka päivä vähän ennen edellistään hupenee. Kasvot rakkaitten on hieman kalpeammat kuin on muistoissa. Pian sano minulle pian, että vielä on aikaa pian. Sano minulle, että tarina vasta alkaa. Taivaisin taakse tuu, ohi linnun ratojen, korkeuksiin ihmeisiin, kuten taivaus ihmisen, lentää yli taivaan peiton, ihmeellinen tumma lintu vapauteen. Joku lahjoaa kohtalonsa maallisella kullalla. Joku kasaa hyvinvointia, joka näkyy ylös taivaisiin. Joku astuu askeleensa varovasti harkiten. Joku tuhlaa rakkautensa rakastumisiin ja aina. Pian, sano minulle pian, että vielä on aikaa pian. Sano minulle, että elämä vasta alkaa. Taivaisin taakse kuun, ohi linnun ratojen, korkeuksiin ihmeisiin, kuten taivaus ihmisen, lentää yli taivaan peiton, ihmeellinen tumma lintu vapauteen. Talvi on ja yö kuin lauluissa, rakastavaiset makaa lumessa. Kuvittelee enkeleitä näkevänsä kylmyydessä. Tuijottavan tähtipäivän kaariholdin valoharson. Käsi käteen